No niin, tervehdys. Kari Vaanari tässä grillauspuuhissa ja tällä viimeisin grillaushankinta, kun tämä nyt on sitten tämä Roastmasteri, niin tässä vapaa alako ja ruvettiin grillauspuuhiin, kun ilmakin on ihan hyvä ja tuossa makkaroita grillattiin ja vähän paahdettiin tuommoisia sämpölöitä. Sitten nyt tuolla on yksi ruoka-annos vielä kypsymässä. Täräytettiin. Täällä on aika liki 225 tuo lämpö. Ja vetäisin tuossa läpäät auki, että viimeisillä hiilillä ilmeisesti mennään, että se lämpötila rupesi laskeen tuossa, kun oli pienemmällä nuo reijät. Mutta mahtava kampe on tämä. Kyllä täytyy sanoa, että nyt kun tähän on muutama kerran päässyt grillaushommiin, niin mukavasti onnistuu, että kävin välissä tekemässä uutta purtavaa ja tulin takaisin, niin ei ollutkaan palannut. Tämmönen viiniköynnös tässä satua tuottamassa vähän. Ehkä saadaan viinirypäleitä tällekin vuotta. Kukkanen rupes kukkimaan tässä pihalla. Lapin nauhusta on tämä. Semmonen 1,5 metriä korkea kukkanen. Joo, ja kasvihuoneessakin on kasvit kasvanut. Kastelujärjestelmää en oo saanut tehtyä. Saa nähdä. Oli vähän puhetta, jos jätetään se vielä odottamaan tuonne ensi vuoden puolella. Tommonen vanha piharakennus, minkä eessä on nyt grillaillut tuossa. Siinä on meillä alun perin tämä paikka tehtiin tähän ulkorakennuksen tykö silloin, kun taloa ruvettiin rakentaa, ja se oli väliaikaiseksi tarkoitus tehdä tommonen lava vain tuohon, ja sitten se aika saatossa on tullut katto siihen, ja nykyään tämä on tämmönen grillauspaikka. Tuolla on tuo normikaasugrillikin nyt tuolla vähän syrjässä, mutta sitäkin aina välillä, ja tässä on rengaspolttiin. Kauhian näköinenkö se on. Äkkiä peltistä väänsin tuommoiseen kehikon tuohon, että tuuli ei vie lämpöä, niin se on sen näköinen, että se on äkkiä tehty. Joo, tonne tuli kerran tuommoinen kaappi, missä on vähän aterimia ja muuta tarviketta. Sitten tuossa on tuo apupöytäantero, se on siinä semmonen
laatanpalasia siinä, että voi laskea kuumaa astia siihen päälle vähäksi aikaa, niin ei sula tuo liina. Joo, nää on vähän tämmösiä tekeleitä. Tuossa on tommonen lyhty kautta, kukka kautta, mikä amppeliteline. Joo. Nyt ei oo amppeleita siinä. Amppeleita tulee etupihan puolella sitten senkin eestä. Mutta ehkä siinä syksymällä sitten jonkunnäköisiä kynttilälyhtyjä on. Tuohon verkkäsin tommosen roikka tulee tuohon ja sitten siinä on tommonen valaisin. Ja kun ei oo mikään sähköasentaja, niin töpseli tuohon roikkaan, niin sitten siitä saa valot siihen. Vähän valvoa, kun alkaa illappimen. Vielä ei tarvi. Tämmöstä. Tuossa tosiaan tämä kasvi on suklaakirsikka nimeltään ja siinä on vähän jo punaisena noita kirsikoita, mutta niiden pitäisi mennä semmoiseksi hyvin tummiksi ennen kuin ne on kypsiä. Joo, se on. Linnut tahtoo syödä nuo punaisena jo. Kannattaisi odottaa vähän aikaa, niin sais parempaa. Tämmönen tuuttaus tällä kertaa. Kari Vaanari tässä yövuoron jälkeen grillaushommissa, että kiva kun katsoit ja tämä veettiin tästä suoraan vaan kännykällä, ettei oo leikattu ja editoitu, että valitettavasti tämä on vähän tämmöstä sanojen hakemista ja keksimistä, että mitähän seuraavaksi. Mutta joo, ei mitään. Palaillaan asiaan. Uuttakin tulee tässä, kun ehditään värkkäämään. Juu, moi.